Noniin. Tervetuloa tähän EVVK437 kanavalle ja tänään me puhumme syysmasennuksesta ja meillä on nyt tässä vieraana semmonen henkilö, herra, mikäs teidän nimi nyt olikaan? Mutta en mä jaksa. Ai niin, no hän ei jaksa nyt, mutta miltä, nyt kysytään vaan teiltä, että miltä tämä syysmasennus on nyt tuntunut tässä syksyn mittaan? Mä oon mies ja mä ostin tamponeita. Ostitte tamponeita, mites teillä ei ole sit tyttöystävää vissiin ollut koskaan? Sen takia mä ostin, kun mulla ei oo. No mitäs, jos saan nyt kysyä tämmösen henkilökohtaisen kysymyksen, niin mitä te niillä tamponeilla nyt teette sitten? No ja sit kun tulee Halloween, niin mä teen Vladimiri. Mä ostan punaviiniä halvinta. Aha, Vladimiri. Mutta mites tää nyt tää tamponi ja Vladimiri, mitäs ne nyt käy yhteistä? Kun mä uitan niitä. Mä oon niin masentunut. Ai jaa, no te olette masentunut, mutta ootteko te yrittänyt hakea apua siihen? En mä uskalla kenellekään lääkärille valittaa, kun sit mä pelkään, että ne pieksee mut, kun ne käyttää itekin aineita. Ai jaa, siis käyttävät aineita. No mutta kyllähän teidän nyt kannattaisi jollekin puhua tästä asiasta. Sen takia mä soitin tänne ja kiitti, kun mä pyysin teitä tulee tänne pururadalle. Ai okei, selvä homma. Mutta no kiitos soitosta ja... Joo, mutta mä tykkään teidän ohjelmasta. Mä annan teille mun viimeiset rahat sit siihen tukipuheluun. Selvä homma, kiitoksia soitosta. Ja hyvää illan jatkoa. Joo. Mä yritän jaksaa. Joo, kiitos.